Oppitunti 1. Ystävystymisen aloittaminen. Ystävystymisen voi joskus olla pelottava tehtävä, varsinkin ujoille keskuudessamme. Ymmärrän sen täysin. Olin ennen hyvin ujo enkä lähestynyt ketään, jota en tuntenut. Se voi olla haastavaa, mutta pienillä askelilla ottaminen voi todella auttaa. Kyllä, opin, että yksinkertaisella tervehdyksellä aloittaminen voi rikkoa jään. Ehdottomasti. Ystävällinen hymy voi auttaa paljon saamaan jonkun tuntemaan olonsa tervetulleeksi. Olen huomannut, että yhteiset kiinnostuksen kohteet usein helpottavat yhteydenpitoa muihin. Hyvä pointti. Yhteisen sävelen löytäminen voi rakentaa vahvoja ystävyyssuhteita. Olen niin iloinen, että olemme ystäviä. Se tekee kaiken eron. Minä myös. Nyt luodaan lisää ihania yhteyksiä yhdessä. Oppitunti 2. Ruuanlaiton perusteet. No tietenkin, missä sipulit ja valkosipulit ovat? Ne ovat ruokakomerossa, aivan mausteiden vieressä. Nyt muistan. Nuo ainekset ovat välttämättömiä lähes kaikissa suolaisissa ruuissa. Todellakin. Ne lisäävät niin paljon makua. Mitä aiot kokata? Ajattelin tehdä herkullisen pastakastikkeen. Kuulostaa herkulliselta. Hyvä kastike voi nostaa yksinkertaisen aterian joksikin ainutlaatuiseksi. Olen samaa mieltä. Onko sinulla suosituksia salaisista ainesosista? Ripaus punaista paprikajauhetta voi todella parantaa kastikkeen makua. Loistava idea. Aion ehdottomasti kokeilla sitä. Oppitunti 3. Budjetoinnin perusteet. Kun keskustelemme taloussuunnittelusta, uskon, että on ratkaisevan tärkeää hallita kuluja tehokkaasti. Ehdottomasti. Budjetointi voi todella auttaa saavuttamaan taloudellisen vakauden. Mitä strategioita ehdotat kulujen hallintaan? Suosittelen aina seuraamaan menojasi, jotta löydät alueet, joilla voit säästää. Tuo on käytännöllinen lähestymistapa. On helppo unohtaa pienet kulut, jotka kasaantuvat ajan myötä. Kyllä, jokainen pienikin asia on tärkeä. Oletko koskaan kokeillut budjetointisovellusten käyttöä? En ole, mutta olen kuullut, että ne voivat olla erittäin hyödyllisiä. Ne voivat antaa tietoa kulutustottumuksistasi, mikä on varsin hyödyllistä. Aion ehdottomasti tutustua siihen. Tehokas budjetointi voi johtaa turvallisempaan tulevaisuuteen. Oppitunti 4. Itsensä esittelytaidot. Uskon, että vahva itsensä esittely toimii hyvin missä tahansa tilanteessa. Ehdottomasti. Se luo sävyn vuorovaikutuksellenne. Mitkä elementit ovat mielestänne olennaisia? Mielestäni on tärkeää aloittaa nimestäsi ja lyhyestä taustastasi. Kyllä, ja kiinnostuksen kohteidesi mainitseminen voi myös sitouttaa yleisösi. Selvä. Entä jos aloittaisit keskustelun esittelyn jälkeen? Voit harkita avoimien kysymysten esittämistä pitääksesi keskustelun käynnissä. Tuo on loistava idea. Se kannustaa muitakin jakamaan sen. Juuri niin. Sitouttava keskustelu on kaksisuuntainen katu. Odotan innolla, että pääsen harjoittelemaan itseesittelytaitojani.
Oppitunti 5. Englannin oppimisen arvostaminen. Kiitos, Herra, että jaoit parhaan puheen englannin kielen puhumisen taitojen oppimisesta. Se oli todellakin valaiseva esitys. Mikä siinä jäi erityisesti mieleesi? Koin harjoittelun painottamisen erityisen inspiroivana. Ehdottomasti. Säännöllinen harjoittelu on välttämätöntä sujuvuuden kehittämiseksi. Arvostin myös vinkkejä sanavaraston laajentamiseen lukemisen avulla. Kyllä, lukeminen tutustuttaa meidät uusiin sanoihin asiayhteydessä, mikä on uskomattoman hyödyllistä. Olen innoissani voidessani soveltaa näitä tekniikoita oppimispolullani. Minä myös. Kielen hallitseminen avaa niin monia ovia kommunikaatiolle. Todellakin. Odotan innolla, että voin jakaa oppimaani muiden kanssa. Oppitunti 6. Sairaanhoitajaksi tuleminen. 24-vuotiaana hän oli päättänyt ryhtyä sairaanhoitajaksi. Se on todella ihailtavaa. Miten tuossa iässä voi päästä sairaanhoitajaksi? Se yleensä edellyttää laajaa koulutusta ja harjoittelua, eikö niin? Kyllä, hoitotyön ohjelmat vaativat sekä akateemista kurssityötä että käytännön kokemusta. Mietin, mikä innoitti häntä pyrkimään niin jaloon ammattiin. Se on voinut olla henkilökohtainen kokemus tai halu auttaa muita. Se on järkevää. Hoitoala on ala, joka vaatii myötätuntoa ja omistautumista. Ehdottomasti. Minulla on suuri kunnioitus niitä kohtaan, jotka valitsevat tämän polun. Uskon, että se on ura, joka voi olla uskomattoman palkitseva. Oppitunti 7. Pihani ominaisuudet. Pihallani on kaunis nurmikko ja eloisa puutarha. Kuulostaa ihastuttavalta. Johtaako teillä jalkakäytävä puutarhaan? Kyllä, siellä on viehättävä jalkakäytävä, joka opastaa kävijöitä vehröyden läpi. Sen täytyy olla kaunis näky, etenkin kukinta-aikoina. Todellakin. Rakastan viettää aikaa ulkona ja hoitaa kasveja. Puutarhanhoito voi olla terapeuttista toimintaa, eikö niin? Ehdottomasti. Se antaa mahdollisuuden olla yhteydessä luontoon ja nauttia hiljaisesta ajasta. Millaisia kasveja sinulla on puutarhassasi? Minulla on sekoitus kukkia ja vihanneksia, ne täydentävät toisiaan mukavasti. Oppitunti 8. Saavutuksen ilo. Tunnen itseni onnelliseksi ja saavutukselliseksi tietäessäni, että ponnisteluni kannattivat. Hienoa kuulla. Mistä saavutuksista olet erityisen ylpeä? Sain hiljattain päätökseen haastavan projektin, joka vaati paljon omistautumista. Onnittelut. Kova työsi on selvästi kannattanut. Olen innoissani tulevaisuudesta ja siitä, mitä voin saavuttaa seuraavaksi. Tuo innostus on tarttuvaa. On tärkeää juhlia onnistumisiamme. Todellakin. Se ruokkii motivaatiotamme asettaa ja saavuttaa uusia tavoitteita. Odotan innolla kuulevani tulevista pyrkimyksistäsi. Kiitos. Toivon voivani inspiroida muita matkan varrella. Oppitunti 9. Ruokaostosten suunnitelmat. Hyvä pointti. Mennäänpä sitten tällä kertaa ruokakauppaan.
Olen iloinen, että olet samaa mieltä. On aina hauskaa ostaa tuoreita aineksia yhdessä. Mitä sinulla on mielessä ostoslistaamme varten? Haluaisin ostaa tuoreita hedelmiä ja vihanneksia aterioihimme. Kuulostaa herkulliselta. Sesongin tuotteet ovat aina paras valinta. Ehdottomasti. Se on paitsi tuoreempaa myös maukkaampaa. Meidän pitäisi myös miettiä, mitä reseptejä haluaisimme kokeilla tällä viikolla. Kyllä, etukäteen suunnittelu tekee ostokokemuksesta paljon helpomman. Odotan innolla ruokakauppaseikkailuamme. Oppitunti 10. Ilotulitus hauskaa. Vaikka juhlintaa voi viettää muillakin tavoilla, ilotulitus on niistä paras. Olen täysin samaa mieltä. Ilotulitus tuo taianomaisen säväiksen mihin tahansa tapahtumaan. Oletko koskaan harkinnut ilotulitteiden ostamista omiin juhliisi? Olen ajatellut sitä. Ne voivat todella luoda ikimuistoisen kokemuksen. Kuvittele vain, miten värit valaisevat yötaivaan. Kyllä, se olisi henkeä salpaavaa. Turvallisuus on kuitenkin ratkaisevan tärkeää ilotulitteita käsiteltäessä. Totta kai. Turvaohjeiden noudattaminen on välttämätöntä kaikkien viihtyvyyden takaamiseksi. Mielestäni on tärkeää löytää myös hyvä paikka niiden katseluun. Ehdottomasti. Kirkas näkymä parantaa koko kokemusta. Oppitunti 11. Liiketoimintastrategioiden mukauttaminen. Mietin, miten tämä tulee vaikuttamaan liiketoimintaamme jatkossa. On ratkaisevan tärkeää mukauttaa strategiamme vastaamaan muuttuvia markkinaolosuhteita. Juuri niin. Joustavuus on avainasemassa kilpailuedun ylläpitämisessä. Oletko miettinyt, mitä erityisiä muutoksia meidän pitäisi toteuttaa? Mielestäni meidän tulisi keskittyä asiakassuhteiden parantamiseen digitaalisten alustojen kautta. Kuulostaa lupaavalta lähestymistavalta. Verkkovuorovaikutus voi lisätä brändiuskollisuutta. Lisäksi asiakaspalautteen analysointi voi ohjata muutoksiamme. Ehdottomasti. Asiakkaidemme kuunteleminen on elintärkeää menestyksen kannalta. Olen innoissani mahdollisista parannuksista, joita voimme tehdä. Oppitunti 12. Ehdotuksia johdolle. On järkevää keskustella tästä asiasta lisää ja ehdottaa sitä johtoryhmällemme. Heidän on tiedettävä se. Olen täysin samaa mieltä. On erittäin tärkeää, että he ymmärtävät ehdotuksemme mahdolliset hyödyt. Loppujen lopuksi tietoon perustuvat päätökset johtavat tehokkaampiin tuloksiin, eikö niin? Ehdottomasti. Uskon, että näkemyksemme voisivat vaikuttaa merkittävästi heidän strategiaansa tulevaisuudessa. Oletko miettinyt, miten voisimme esittää tämän tiedon heille? Mielestäni selkeä ja ytimekäs esitys olisi tehokkain, ja se korostaisi keskeiset kohdat. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Visuaaliset apuvälineet voisivat myös auttaa korostamaan ehdotuksiamme. Kyllä, ja ehkä voisimme ottaa mukaan esimerkkejä muiden yritysten vastaavista onnistuneista aloitteista. Erinomainen idea. Tosielämän esimerkit resonoivat usein hyvin päätöksentekijöiden kanssa. Oppitunti 13. Lippujen hinnat. Paljonko liput tulevaan tapahtumaan maksavat?
Yhteensä lippu maksaa $20, mikä tuntuu varsin kohtuulliselta. Se on todellakin kohtuullinen hinta. On mukavaa, että viihteelle on edullisia vaihtoehtoja. Olen samaa mieltä. Hyvän kokemuksen ei aina tarvitse olla hintava. Oletteko päättäneet, kuinka monta lippua meidän pitäisi ostaa? Mielestäni meidän pitäisi ostaa pari, ehkä nauttiaksemme tapahtumasta yhdessä. Kuulostaa täydelliseltä. Odotan sitä jo innolla. Minä myös. On aina hauskempaa jakaa kokemuksia ystävien kanssa. En malta odottaa tapahtumaa, siitä tulee varmasti mahtava. Oppitunti 14. Uudet harrastukset. Hei, mitä kuuluu tänään? Kuulin, että aloitit uuden harrastuksen äskettäin. Pärjään hyvin, kiitos. Kyllä, olen alkanut maalata, ja se on ollut varsin nautinnollista. Kuulostaa upealta. Mikä inspiroi sinua aloittamaan maalaamisen? Halusin tutkia luovaa puoltani, ja maalaaminen tuntui täydelliseltä tavalta siihen. Ihailen sitä. Luovuus voi olla todella antoisaa puuhaa. Niin todellakin. Minusta on rentouttavaa ilmaista itseäni väreillä ja vedoilla. Oletko luonut teoksia, joista olet erityisen ylpeä? Kyllä, sain juuri valmiiksi maiseman, joka mielestäni onnistui kauniisti. Haluaisin nähdä sen. Ehkä voisit joskus näyttää minulle taideteoksiasi. Oppitunti 15. Rannalla vierailu. Haluaisitko lähteä viikonloppuna läheiselle rannalle? Haluaisin kovasti. Rannalla käyminen kuulostaa täydelliseltä tavalta rentoutua. Juuri niin. Aaltojen ääni ja hiekan tuntu ovat aina virkistäviä. Lisäksi voisimme nauttia herkullisista välipaloista ja ehkä pelata rantalentopalloa. Tuo on loistava idea. Näen jo mielessäni, kuinka pidämme hauskaa auringossa. Pitäisikö meidän pakata piknik? Ehdottomasti. Piknik tekisi päivästä entistäkin ihanamman. Tuon jäähdyttimen juomineen ja välipaloineen, jos hoidat voileivät. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Odotan innolla rantaseikkailuamme. Oppitunti 16. Verkkovuorovaikutus. Nykymaailmassa vuorovaikutus voi olla melkoisen hankalaa. Olen täysin samaa mieltä. Nettiviestejä on niin helppo tulkita väärin, koska emme voi nähdä kasvojen ilmeitä. Kyllä, sanattomien vihjeiden puuttuminen voi johtaa väärinkäsityksiin. Olen itse kokenut sen, yksinkertaisen viestin voi ymmärtää väärin. Juuri niin. Hymiöt voivat auttaa, mutta ne eivät aina välitä tarkoitettua sävyä. Olen huomannut, että ystävällisen tervehdyksen lisääminen voi luoda positiivisen sävyn keskusteluille. Se on erinomainen strategia. Se auttaa luomaan hyvän tahdon alusta alkaen. Viestintä on välttämätöntä, erityisesti yhä digitaalisemmassa elämässämme. Pyrkikäämme todellakin olemaan selkeitä ja ystävällisiä verkkovuorovaikutuksessamme. Oppitunti 17. Näyttelijäryhmä. Oletko kuullut paikallisesta näyttelijäryhmästä?
Monet sen näyttelijöistä ovat tulleet kansainvälisesti tunnetuiksi. Kyllä, olen lukenut heistä. Heidän esityksensä ovat todella vaikuttavia. On huomion arvoista, miten pieni yritys voi tuottaa osaajia, jotka saavuttavat maailmanlaajuista tunnustusta. Ehdottomasti. Se kertoo paljon heidän omistautumisestaan ja ammattitaidostaan. Oletko käynyt missään heidän esityksissään? Olen, ja jokainen esitys on ollut ihastuttava kokemus. Se on mahtavaa. Haluaisin kovasti nähdä jonkun heidän tuotannoistaan pian. Meidän pitäisi ehdottomasti suunnitella menevämme yhdessä. Siitä tulisi ikimuistoinen ilta. Odotan sitä innolla. Paikallisten kykyjen tukeminen on aina loistava idea. Oppitunti 18. Visa Ventures. Olen miettinyt tulevaa matkaani ja tajusin, että minun on hankittava turistiviisumi ennen kuin lähden tälle seikkailulle. Se kuulostaa todella tärkeältä. Kuinka kauan aiot viipyä saavuttuasi määränpäähäsi? Toivon viettäväni noin 2 viikkoa tutustuen nähtävyyksiin ja paikalliseen kulttuuriin. 2 viikkoa kuulostaa ihanalta ajalta. Oletko jo aloittanut tarvittavien viisumihakemusasiakirjojen keräämisen? Kyllä, olen kerännyt suurimman osan tarvittavista papereista, mutta minun on vielä viimeisteltävä matkasuunnitelmani. On erittäin tärkeää, että matkasuunnitelma on hyvin suunniteltu. Onko olemassa tiettyjä nähtävyyksiä, joissa haluat erityisen innolla vierailla? Ehdottomasti. Olen erityisen innokas vierailemaan historiallisilla maamerkeillä ja maistelemaan paikallista ruokaa. Nuo kokemukset varmasti rikastuttavat matkaasi. Oletko miettinyt, miten aiot järjestää majoituksesi vierailusi aikana? Mielestäni hotellin varaaminen etukäteen olisi järkevää, etenkin turistisesonkien aikana. Oppitunti 19. Hetkien tallentaminen. Tämä näkymä on aivan lumoava. Toivon, että voisimme ikuistaa tämän hetken ikuisesti. Se on todella henkeä salpaavan upea. Ehkäpä voisimme ottaa kuvia muistoksi tästä upeasta maisemasta. Se on erinomainen idea. Uskon, että valokuvat toimivat upeina muistoina seikkailustamme. Kyllä, ne muistuttavat meitä siitä ilosta, jota koimme tällä matkalla. Otanko ensimmäisen kuvan? Ole hyvä. Asetun dramaattisesti, kuin olisin kuuluisa tutkimusmatkailija, joka löytää uusia maita. Odotan innolla tuon asennon näkemistä. Nyt kun tallennan tutkimusmatkailijan henkesi. Toivottavasti en näytä kuvissa liian tyhmältä. Hassuttelu on viehättävää, se lisää luonnetta luomiimme muistoihin. Esität pätevän näkökulman. Otetaan lisää kuvia, jotta voimme dokumentoida jokaisen ihanan hetken. Oppitunti 20. Urahaaveet. Olen utelias tietämään, onko sinulla jokin tietty opintoala, johon tähtäät tulevaa uraasi ajatellen. Pidän lastenpsykologiaa todellakin erikoisalanani. Kuulostaa uskomattoman palkitsevalta. Mikä inspiroi sinua valitsemaan juuri tuon polun? Minua on aina kiehtonut se, miten lapset ajattelevat ja kehittyvät. Heidän mielensä ymmärtäminen tuntuu sekä haastavalta että antoisalta. Ymmärrän kyllä, että se olisi kiehtova ala.
Mitkä lastenpsykologian osa-alueet ovat mielestäsi kiinnostavimpia? Minua kiehtoo erityisesti varhaislapsuuden kokemusten vaikutus myöhempään käyttäytymiseen ja kehitykseen. Se on kriittinen tutkimusalue. On varmasti kiehtovaa tutkia, miten nuo kokemukset muokkaavat yksilöitä. Todellakin. Uskon, että auttamalla lapsia voin vaikuttaa myönteisesti heidän elämäänsä ja tulevaisuuteensa. Intohimosi tehdä muutosta on todella ihailtavaa. Oletko miettinyt, miten aiot valmistautua tähän uraan? Oppitunti 20. Vaellusseikkailut. Kuulostaa hauskalta. En ole vaeltanut vähään aikaan, ja haluaisin liittyä seuraavalle seikkailullesi. Olisin iloinen seurastasi. Patikointi on paljon nautinnollisempaa ystävän kanssa. Olen täysin samaa mieltä. Mitä reittejä sinulla on mielessäsi retkellemme? Ajattelin tutustua läheisen kansallispuiston luonnonkauniisiin reitteihin. Näkymät ovat yksinkertaisesti upeat. Kuulostaa täydelliseltä. Voin jo kuvitella, millaisia kauniita maisemia tulemme kohtaamaan. Kyllä, ja se on meille erinomainen tilaisuus luoda yhteys luontoon uudelleen. Toivottavasti olet pitänyt vaellustaitosi yllä, saatan tarvita lainatakseni hieman kestävyyttäsi. Ei hätää. Pidän huolen siitä, että pidämme taukoja nauttiaksemme maisemista ja vetääksemme henkeä. Se on upea suunnitelma. Odotan innolla, että pääsen lähtemään tälle seikkailulle kanssasi. Oppitunti 22. Ruokaostokset. Mistä yleensä ostat ruokaa? Olen aina utelias muiden ostostottumuksista. Käyn yleensä kotini lähellä olevassa supermarketissa, koska siellä on laaja valikoima tuotteita. Se on kätevää. Onko sinulla jokin tietty viikonpäivä, jolloin mieluiten teet ostokset? Käyn yleensä sunnuntaisin, koska silloin ehdin valmistautua tulevaan viikkoon. Sunnuntait kuulostavat hyvältä vaihtoehdolta. Nautitko ruokaostoksilla käymisestä? Minusta se on varsin nautinnollista, varsinkin kun löydän uusia tuotteita tai ainesosia kokeiltavaksi. Tuo on ihastuttava näkökulma. Minusta ostosten tekeminen on usein pakkopullaa, mutta sinä saat sen kuulostamaan houkuttelevammalta. Kaikki on kiinni ajattelutavasta. Pidän sitä kulinaarisena seikkailuna. Ihailen tuota asennetta. Ehkä minun pitäisi lähteä jonain päivänä ruokaostoksille. Oppitunti 23. Urheilun tunnustus. Viimeaikaisen tapahtuman todellinen tarkoitus oli ohjata huomio yksittäisiin urheilijoihin ja valmentajiin hallituksen sijaan. Tuo on mielenkiintoinen lähestymistapa. Vaikuttaa olennaiselta tunnustaa urheilussa suoraan mukana olevien kova työ. Ehdottomasti. Urheilijat omistavat usein elämänsä harjoittelulle, ja he ansaitsevat huomion. On virkistävää nähdä huomion siirtyvän niihin, joiden ponnistelut luovat urheilussa näkemämme taajan. Olen täysin samaa mieltä. Yksilöllisten saavutusten juhliminen voi inspiroida tulevia urheilijoiden sukupolvia. Todellakin. Se kannustaa nuoria tavoittelemaan intohimojaan päättäväisesti ja sinnikkäästi. Uskotko, että tällä muutoksella on merkittävä vaikutus urheiluyhteisöön? Toivon niin.
Yksilöllisten panosten korostaminen voi lisätä ylpeyden ja motivaation tunnetta urheilijoiden keskuudessa. Jatkakaamme niiden tukemista ja juhlimista, jotka inspiroivat meitä omistautumisellaan ja lahjakkuudellaan. Oppitunti 24. Verkostoitumisen hölynpölyä. On aika huvittavaa ajatella, miten sattumalta eksyyn eri toimialojen johtajien joukkoon. Kuulostaa kiehtovalta. Mistä kokoontumisessa oli kyse, jos saan kysyä? Se oli pohjimmiltaan verkostoitumistapahtuma, vaikka en ollutkaan osannut odottaa näiden johtajien karisman tasoa. Karismaa, sanot. Viehättivätkö he sinut liiketoimeen, vai oliko kyse vain kohteliaisuuden vaihdosta? No, sanoisin, että se oli molempien yhdistelmä, mutta tunsin itseni kyllä kalaksi kuivalla maalla. Kala kuivalla maalla. Oletan heidän kaikkien uivan yritysten menestyksen syvyyksissä. Juuri niin. Minä kamppailin heidän vipeltäessään läpi keskusteluja fuusioista ja yritysostoista. Todella viihdyttävää. Onnistuitko tuomaan keskusteluihin mitään merkityksellistä? Yritin jakaa ajatuksiani innovaatioista, mutta pelkään, että heidän vaikuttava ammattikielensä varjosti niitä. Oppitunti 25. Eurooppalaiset seikkailut. Olen harkinnut eurooppalaista seikkailua, aika houkutteleva ajatus, eikö olekin? Seikkailu Euroopassa kuulostaa ihastuttavalta. Mitä kohteita harkitset? Olen ristiriidassa Rooman historiallisen viehätyksen ja Pariisin romanttisen lumovoiman välillä. Molemmilla kaupungeilla on omat ainutlaatuiset viehätyksensä. Kallistutko jompaan kumpaan enemmän kuin toiseen? Vaikka rakastan Rooman historiaa, minun on myönnettävä, että ajatus Seinäjoen varrella kävelystä on varsin houkutteleva. Rento kävely kuulostaa ihanalta. Oletko koskaan maistanut aitoa ranskalaista ruokaa? En ole, mutta voin vain kuvitella niitä ihania herkkuja, jotka minua odottavat. Sinun täytyy ehdottomasti kokeilla paikallisesta leipomosta ostettua tuoretta croissantia. Se on kokemus, joka on nauttimisen arvoinen. Aion asettaa sen etusijalle. Onko Euroopassa suosituksiasi piilotetuista helmistä? Oppitunti 26. Eteläamerikkalaisia ehdotuksia. Matkasuunnitelmiani ei ole vielä vahvistettu. Mitä ehdottaisit Etelä-Amerikan matkalle? Etelä-Amerikka tarjoaa runsaasti vaihtoehtoja riippuen siitä, mitä etsit, seikkailua, kulttuuria vai rentoutumista. Olen taipuvainen yhdistämään kaikki kolme, jos se on mahdollista. Ehdottomasti. Voit aloittaa Brasiliasta sen eloisan kulttuurin ja upeiden maisemien vuoksi. Brasilia kuulostaa houkuttelevalta. Entä sää? Pidän mieluummin miellyttävästä ilmastosta matkoillani. Sää on yleensä miellyttävä, etenkin kuivana kautena toukokuusta syyskuuhun. Se sopii täydellisesti aikatauluuni. Entä aktiviteetit? Sinun täytyy tutustua Amazonin sademetsään, se on ainutlaatuinen seikkailu. Amazon. Kuulostaa todella jännittävältä. Mitä muuta suosittelet? Oppitunti 27. Aavemaisia ilmestyksiä. Oletko koskaan pohtinut menneisyyden, nykyisyyden ja tulevaisuuden haamuja? Haamuja, sanot. Kuulostaa varsin eksistentiaaliselta.
Mikä sai sinut pohtimaan tätä asiaa? Minua on tuntunut vaivanneen muistot, jotka muistuttavat minua menneistä päätöksistäni. Menneisyytemme haamut voivat olla melko itsepintaisia. Ovatko ne antaneet sinulle mitään viisautta? Todellakin. Ne ovat osoittaneet minulle, miten valintani ovat muokanneet nykyisiä olosuhteitani. Se on melko syvällistä. On tärkeää ymmärtää menneisyyttämme, jotta voimme navigoida tulevaisuudessamme tehokkaasti. Ehdottomasti. Tulevaisuus tuntuu pelottavalta, kun ei ole sovittanut menneisyyttään. Ehkä sinun pitäisi hyväksyä nämä haamut, ne saattavat opastaa sinua kohti parempaa polkua. Se on lohduttava ajatus. Oletan niiden toimivan muistutuksina opituista asioista. Oppitunti 28. Terveellisiä valintoja. Olen viime aikoina tajunnut, että ruokavaliooni pitäisi sisällyttää terveellisiä ruokia. Se on kiitettävä päätös. Mikä sai sinut muuttamaan ruokailutottumuksiasi tällä tavalla? Taisin kyllästyä hitauteen ja päätin, että oli muutoksen aika. Viisas päätös todellakin. Oletko miettinyt, mitä terveellisiä ruokia haluaisit kokeilla? Ajattelin kokeilla enemmän hedelmiä ja vihanneksia, ehkä jopa kvinoaa. Kvinoa on erinomainen valinta. Se on sekä ravitsevaa että monipuolista. Olen kuullut, että se on aika täyttävää. Mitkä ovat suosikkiterveellisiä reseptejäsi? Nautin pirteän salaatin valmistamisesta, jossa on sekavihanneksia, kirsikkatomaatteja ja sitrusvinegrettiä. Kuulostaa virkistävältä. Minun täytyy kokeilla tuota. Oppitunti 29. Ystävyyden luonne. Oletko koskaan miettinyt, miksi tietyistä ihmisistä tulee hyviä ystäviäsi? Tuo on kiehtova kysymys. Uskon, että kyse on usein yhteisistä kiinnostuksen kohteista ja keskinäisestä ymmärryksestä. Todellakin. On kiehtovaa, miten jotkut yhteydet kehittyvät vaivattomasti, kun taas toiset vaativat vaivaa. Jotkut ystävyyssuhteet tuntuvat siltä, että niiden oli tarkoitus olla, kun taas toisten vaaliminen vie aikaa. Olen samaa mieltä. Mitkä ominaisuudet ovat mielestäsi välttämättömiä kestävälle ystävyydelle? Luottamus on ensiarvoisen tärkeää, samoin kuin kyky kommunikoida avoimesti ja rehellisesti. Luottamus ja kommunikaatio, ne ovat varmasti minkä tahansa vahvan parisuhteen perusta. Lisäksi huumorintaju voi tehdä ihmeitä näiden siteiden lujittamisessa. Huumoria todellakin. Se lisää ilon sävyn, joka voi tehdä jopa arkipäiväisistä hetkistä ikimuistoisia. Oppitunti 30. Harjoittelut ja oivallukset. Opiskelen tällä hetkellä liiketaloutta ja hankin käytännön kokemusta harjoittelujen kautta. Kuulostaa upealta. Harjoittelut voivat tarjota korvaamattomia näkemyksiä työelämästä. Todellakin. Olen oppinut niin paljon yritysten dynamiikasta ja tiimityöstä tänä aikana. Se on mahtavaa. Mitä erityisiä taitoja olet kehittänyt näiden harjoittelujaksojen aikana? Olen parantanut kommunikointitaitojani ja oppinut johtamaan projekteja tehokkaasti. Nuo ovat ratkaisevan tärkeitä taitoja millä tahansa alalla. Oletko kohdannut matkan varrella haasteita? Ehdottomasti. Toimiston politiikassa navigointi voi olla melko hankalaa jollekin uudelle työntekijälle. Voin kuvitella.
Ammattimaisuuden ja aitouden tasapainottamisen oppiminen on herkkä teko. Niin todellakin. Mielestäni on kuitenkin palkitsevaa tarttua näihin haasteisiin suoraan.